No morjesta vaan. Tossa justiin kattelin kommentteja. Täällä on kaikkia hyviä kommentoita, että ihmispelko niin perkeleesti. Ei se sitä ole. Mutta mä en ole mikään paarikärpänen. Se ei ole mun juttu. Ja tällaista, että kun se on musta niin perseestä, että kun miehet joutuu vonkaan ja etsii sitä kumppania niin saatanasti, ja että jos ei se kerralla löydy se kumppani, niin sit se on voi voi. Itse en ole sellainen, joka etsii ja etsii ja etsii. Kun se ei ole mun juttu etsiä sitä kumppania, kun se on tai tämä maailma on luotu niin perseestä, että jos ei mies ja nainen löydä toisiaan, niin ne ei löydä sitä toisiaan. Näinhän se menee. Se on mun mielestä ihan perseestä tää homma. Että sitä pitää oikein etsiä ja etsiä niin saatanasti. Mä en tiedä mikä siinä on, että se mua vituttaa. Ainakin vituttaa niin saatanasti se jutteleminen, etsiminen ja tämmönen siitä jauhaminen niin saatanasti siitä jauhaminen, että ikää kyllä tulee. Mut sitten tulee sitä, että jos ei kumppania ole, niin sit sitä ei ole. Ja sitä ei tarvitse jauhaa niin saatanasti, että ikää saa tulla niin saatanasti ihmiselle. Ja sen ei tarvitse olla mikään panomies tai semmoinen, että pitää olla se nainen rinnalla tai naisella mies rinnalla. Pitää olla perhettä niin saatanasti ja tällaista. Niin ei se aina, se ei riipu siitä. Ihminen voi elää omaa elämää. Ihminen pystyy elämään niin helmen elämän, kun se haluaa, tämän yhden elämän. Sen ei tarvitse, jos ei se halua, tai jos ei se löydä ja on arka etsimään ja, tai panostamaan siihen jutteluun. Jos ei se saa juteltua mitään, sanottua mitään, ettei sitä sitten niin kuin toinen ihminen hauku, huuda. Vähän mohikaanilla, niin kuin Jukkaimille vanaja kommentissa, jotka tietää, huutaa niin saatanasti mohikaanilla kaikki aina. Helvettiin, niin voihan toinenkin huutaa toisen henkilön, että tämä henkilö on niin perseestä, että ei yhtään kiinnosta, että lähde helvettiin. Niin näin siinä voi käydä ja itsellä on kaikki, mä otan aina kaikki huomioon, kaikki asiat. Aina niin saatanasti mä mietin kaikki asiat. Että tällainen, tämmönen on mun elämä. Mä oon tällainen ihminen. En mä oo semmonen, että mä menisin saman tien tonne, että saman tien mato käy koukkuun, niin kun meet kalaan. Heität virvelillä, sulla menee satana melkein, sulla voi mennä yksi päivä. Jos sä oot 5 tuntia kalassa, sä et saa 5 tunnin aikana kalassa yhtään tärppiä. Et yhtään mitään virvelin tärppiä ei saata sulle tulla. Niin mulle saattaa käydä samanlailla tuolla, kun mä menen baariin. Tuleeko sielläkään mulle yhtään mitään? 5 tunnin aikana mä en saada mitään kontaktia tai mitään ei tulla sanoa. Jos mä menen sinne, niin... Mut kyllä nauretaan niin mohikaanilla helvettiin sieltä, että lähden nyt nulikka siitä selittämästä helvettiin, että ei kiinni. Tämmönen on, mun tarinat on tällaiset, että mä oon tällainen eläjä tässä maailmassa ja sille ei voi mitään, että tällaista. Tää on vaan tällaista, ei tälle voi mitään. Vaikka kuinka yrittäis mennä selittämään, että olen kiinnostunut henkilöstä, mutta kun henkilö tai tietyt henkilöt ei, että näitä syntyy näitä tällaisia tiettyjä ihmisiä, jolle ei vaan ole sitä kumppania löydy. Ei kaikille löydy millään, ei sitten kirveelläkään. Että kaikki syntyy, ne syntyy sellaisina helminä kortteina, että ne saa saman tien, kun niitä ei tarvitse mitään tehdä, kun ne tuolla... Kaikki pyörii ympärillä ja mennään tuolla kuin tukka tuulispää, mutta sitten taas kaikki jää, osa jää ihmisten jalkoihin, osa ei tiedetäkään, että ketä ne on henkilöt, niin sellainen on mun kortit ja sille ei voi mitään. Vaikka sitä lähtisi kuinka huuteleen tonne, että täällä ollaan vapaana kuin taivaan lintu, tulkaa naiset ottaanko syli kimppuun, niin ei. Ne ei ota edes kuuleviin korviin, kun niille huutaa. Kun metsään huudetaan, niin se ei vastaa mulle. Vaikka se yleensä kun metsään huudetaan, niin se vastaa. Niin kun mä huudan mettään, niin se ei vastaa mulle mitään. Se ei ota kuuleviin korviin, kun mettään huudetaan. Kun sä sanot, että
Metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Niin meikäläisen tapauksessa. Se hukkuu, mun ääni hukkuu metsään ja mun ääni hukkuu joka paikkaan. Näin se menee meikäläisellä. Tällainen meikäläinen on. Että en tiedä sitten, että onko meikäläisen tarkoitettu jäädä tällaiseksi vanhaksi käppänä pojaksi. Vai mikä sanotaan, vanha paska mikä on. Että paska mikä paska ja sille ei voi mitään näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.